Eli täällä Amuisan haastattelussa Samuli Edelman, hienon tappajan näköinen mies ennakkonäytöksen jälkeen. Ja sä esität tässä elokuvassa päähenkilö Viktor Kärppää, niin kerro hieman millainen tyyppi on kyseessä. No, Viktor on paluumuuttaja Sortavalasta ja ollut Venäjän armeijan Spetsnaz-joukkojen sotilas ja yrittää elää tavallista elämää Suomessa perheen kanssa, mutta sitten aina tapahtuu jotain, että Viktorin yrityksistä huolimatta niin se sotkeutuu joihinkin tämmöisiin kansainvälisiin rikosselkkauksiin ja joutuu osaksi sitä selvittämään sitä. Joo, no sut tunnetaan julkisuudessa ennen kaikkea mukavana miehenä, niin miltä tuntuu samaan aikaan olla tappajan näköinen mies elokuvan päähenkilö? No ei, mä nyt itteeni tuossa esitä, vaikka näyttelijä nyt on siinä ittenään, mutta ei se minusta nyt kerro, että tää on kuitenkin sitten roolin rakentamista ja tekemistä. Että. Toki. Joo, no elokuva kuvattiin Helsingin lisäksi Moskovassa ja Tallinnassa, niin kerro vähän lisää tästä. No oli tosi kiva käydä Moskovassa, en ole ennen käynyt, mutta kaikki sujuu hyvin ja paikallisen tuotantoyhtiön kanssa kaikki toimii hienosti, ei ole mitään ongelmia. Oli upea käydä siellä. Joo, sä puhut tosi hyvää venäjää ilmeisesti. En puhu oikeasti, että sillä tavalla on feikkiä, että opettelin noin vuorosanat ja jonkun verran opiskelin venäjää, mutta en noin sujuvasti oikeasti puhu. Okei, hyvin tuntui menevän. No mennään sitten myös muihin aiheisiin, niin sä oot näyttelemisen lisäksi tehnyt myös paljon musiikkia, niin kumpana sä näet itsesi enemmän laulajana vai näyttelijänä? En osaa sanoa vastaan tuohon, että kumpikin on mulle rakkaita. Okei. No sitten mä kävin viime viikolla tuolla Järven tarina -elokuva ennakkonäytöksessä ja siellä toi Marko Röör kehu haastattelussa Vuolasti sun kertoja ääntä, niin millaista oli olla mukana tässä dokumenttielokuvassa? No se oli kans upea prokki sitten. Siinä Marko tehnyt kyllä koko tuotantotiimin valtavan työn, että ne on saanut sen elokuvan tehtyä. Oli kunnia saada olla mukana. Joo, no onko sulla sitten käynnissä parhaillaan uusia projekteja? On suunnitelmia, mutta ei mitään sellaista, mitä nyt voi tässä nyt heittää tiskiin. Okei. No ihan lopuksi vielä kysyisin, että millaisille ihmisille suosittelisit tätä uutta elokuvaa? Ihan kaikille. Ei ole mitään ihmistyyppiä nyt erityisesti. Okei. No kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos.